noin 3 päivää sitten minulta kysyttiin, että kuinkahan monta tuntia tarvitaan, että vanha testamentin opettaisin. Josta kyllä mä sen yhdessäkin tunnissa voin opettaa. Nyt minä olen samanlaisessa tilanteessa, kun pitäisi eilinen opetus muuttaa nyt käytännöksi. Aihe, joka eilen minulle annettiin, on Luukas 15, kadonneiden luku. Tässä on kadonneiden luku, niin kuin tämä on sanottu. Kadonnut lammas, kadonnut raha, kadonnut poika. Sanoisin toisella tavalla. Löydetty lammas, löydetty raha, löydetty poika. Tämä siis on, sanoisinko, evankelioimisluku sanan aivan alkuperäisessä mielessä. Luku ilosta, kun kadonnut löytyy. Ja huomatkaa, täällä sanotaankin tästä ilosta. 6. jae, iloitkaa minun kanssani. Samalla tavalla, kun rahaa löytyi, ilo on Jumalan enkelten parissa. Samoin kuin poika tuli kotiin, pitäähän meidän nyt riemuita ja iloita. Otamme ensimmäiseksi kadonnut rahaa. Ennen kuin ymmärrämme tämän tapahtuman, jonka Jeesus kertoo, niin meidän täytyy mennä arabilaiseen kotiin, tuommoiseen itämaiseen kotiin. Olen niin monta kertaa siellä semmoissa ollut. Siellä on maalattia, niin kuin tässä teltassamme, se on tallattu kovaksi. Ja sitten, jos ei sitä joka päivä lakaista, siellä on paljonkin pölyä pitkin noita seinävieriä. Naisen puku on hyvin kaunis, hänellä on tavallisesti rahaa, tässä raharivi 10 rahaa kulkee otsalla. Se on hyvin kaunis tuommoinen raharimpsu. Ja nyt jos tällainen yksi hävisi, niin tämä nainen tiesi, että aivan varmasti syntyy riita ja tora, kun mies tulee kotiin. Tässä tämä nainen pelkää, kun häneltä tällainen raha hävisi. Se on tavallisesti kotoa saatu. Ja tämä raha hävisi, niin nainen pelkäsi, mikähän sota nyt alkaa, kun mies tulee kotiin. Ja hän alkaa etsiä rahaa. Ja nyt meidän täytyy huomata, mitä Jeesus tarkoittaa. Hän ei puhu vain tavallisesta, hän puhuu ensin tavallisesta rahasta. Siis oikein sitä kovasta, kylmästä, kuolleesta kappaleesta. Ja näin mekin puhumme ensin. Siis tämä ensimmäinen, mitä on kirjoitettu, huomatkaa. Ja se raha vieri jonnekin sinne seinävierustaan, sinne kaiken savien ja pölyn ja roska ja moskan joukkoon. Ja nainen etsii, hän ottaa luudan, hän lakaisee, eikä löydä rahaa. Lopulta hän sitten ottaa tuollaisen lampun, täällä sanotaan, ja me ajattelemme tietysti sähkölamppua suomalaisittain. Ei, se on tällainen savilamppu, siinä on öljy, joka palaa, ja tuommoinen pumpulisydän, 1, 2, 3 tai 4 sydäntä, tavallisemmin käytössä 2 sydäntä. Ja hän kulkee ympäri ja etsii, ja yhtäkkiä tuo palava öljyn, se valo sattuu metallikappaleeseen, ja raha löytyy, ja ilo syntyy. Tämä on, mitä on kirjoitettu. Sitten tulee, mikä yleinen oppi siinä on. Tämä toinen kysymys. Öljy, me olemme oppineet noin koneellisesti. Öljy on sama kuin pyhä henki. Mutta nyt, jos me opiskelemme Raamattua, meidän pitää todistaa tämä. Ja silloin Vanhan testamentin puolella ja Uuden testamentin puolelta löytyy todistukset. Huomatkaa Raamatun symboliikka, vertauskuvat, ne ovat aina samat läpi Raamatun. Nyt on 2, jotka eroavat, joilla on pikkuisen eri merkitys, jos emme mene syvemmälle tutkimaan asiaa. Sanon niistä yhden. Hapan. 2. korintolaiskirjeen 5. luku 7. ja siellä sanotaan suoraan, mitenkä happamuus on kaikki meidän sisimmässä oleva ilkeys ja pahuus.
No kuinka sitten Jeesus voi Matteus 13 käyttää hapanta, voi käyttää taivaan valtakunnan vertauskuvana? Nyt joku sanoo niin, no pahoja ilkeitähän me olemme, jotka kuulumme taivasten valtakuntaan. Koko tämä teltallinen, totta se on, mutta näin sitä ei voi selvittää. Se lähtee liian subjektiiviselta perustalta. Ei, vaan tässä taivasten valtakunta on happamen taikinan kaltainen, se merkitsee sitä prosessia, sitä happanemista, sitä leviämistä, mitenkä taivasten valtakunta leviää. Hiljaa sydämestä sydämeen ikään kuin tuommoisena salattuna valtavana voimana, mikä mikään ei voi estää. Ja näin tämä hapan ei ole ristiriidassa. Nämä kaksi käsitettä, hapan ja happaneminen, tuo prosessi, tuo tapahtuma, vaan me ymmärrämme sen hyvin. No niin, tämä tällaisena sivuasiana vain. Mutta entä sitten öljy? Uuden testamentin puolella meillä on parikin kohtaa, jotka sanovat sen erittäin selvästi. Ajan voittaakseni aikaa olen kirjoittanut tänne nämä tärkeimmät raamatun lauseet. Uuden testamentin puolella on Johanneksen kirjeessä Johanneksen kirje 1. luku 2. jae, teillä on voitelu pyhältä, siis voitelu. Ja sitten 2. korintolaiskirjeen 1, 21-22, Kristus, joka on voidellut meidät ja joka on painanut meihin sinettiinsä ja antanut hengen vakuudeksi meidän sydämiimme. Siinä pyhä henki ja voitelu tapahtui öljyllä. Ja näin tässä yhdistetään pyhä henki ja öljy. Kun valmistuin raamattokoulun opettajaksi, niin yksi tenttikysymyksiä, jotka tämmöisessä julkisessa tentissä ulkomailla esitettiin, siellä on tämä julkinen tentti, siihen sai tulla kuka tahansa, niin kun kuulin nimeni ja silloin mulle sanottiin, että jaha, luettele kaikki raamatun paikat vanhan testamentin ja uuden testamentin puolella, missä todistetaan, että öljy ja pyhä henki ja veri kuuluvat yhteen. No näin piti yhtäkkiä saada läpi raamatun syntymään raamattu tunti tai hetki, joka kesti noin 10 minuuttia, 15 minuuttia, ja siinä tuli koko tämä veri, öljy ja siis pyhä henki ja Kristus ja Golgata yhteen. Tällaiset ovat ne ulkolaiset tentit. Täällä 2. Mooses 30, jakeesta 23. Mitenkä öljy valmistettiin? Sulaa mirha, hyvän hajuisia kanelia, kalmoruokoa, kassiaa. Ja nämä sitten puristettiin yhteen. Sama psalmissa 45. Mirha, sitä käytettiin vainajan voiteluun. Kun vainaja laitettiin hautaan, käytiin mirhaa ja aalueta. Ja näin tässä tulee suru ja kärsimys. Pyhä henki on lohdutuksen Jumala, kaiken lohdutuksen Jumala, niin kuin Raamattu sanoo. Sitten kassia, kaneli, ne olivat hyvän tuoksuisia aineita. Tarkoitus on ihminen, joka on todella saanut voitelun pyhältä, joka on Kristuksen omaa kantaa sisimmässään sirpaletta taivasta, pyhää henkeä. Hänen vaelluksestaan täytyy tuntua ilo, öljyn tuoksu. Tuoksu, huomatkaa. Jeesuksesta, Kristuksesta sanotaan psalmi 45. Sen tähden on Jumala, sinun Jumalasi, voidellut sinut iloöljyllä enemmän kuin sinun osa veljiäsi, mirha, aloe, kassia. Aloeella on merkillinen ominaisuus, se valokuvaa. Se on semmoinen itse valokuvaava aine. Näin voidaan saada esimerkiksi ruumiista valokuvaa määrätyn tunnin sisään, kun ihminen on kuollut. Tätä on hyvin paljon kokeiltu nykyisin. Ja näin aloe, mirha on lohdutuksen Jumala, pyhä henki lohdutuksen Jumala, Kristuksen henki lohdutuksen Jumala, toivon Jumala, aloe, meidän pitäisi olla Kristuksen kirkkauden heijastus, niin kuin eilen oli puhetta.
Me ikään kuin maailma ei lue Raamattua, mutta maailma lukee meistä Kristusta. Ja näin ikään kuin tuo valokuvaus Kristuksesta. Kassia taas tämä iloöljy, tämä hyvän hajuinen tuoksu, joka täytyy kulkea meidän ympärillämme. Nyt meidän suomalaisten kristillisyys on yleensä surun voittoista. Ja jos joku uskaltaa olla iloinen kristitty, niin kohta katsotaan, että onkohan tuo nyt ihan oikein. Vai onko se pikkusen viu täältä. Ja kuitenkin öljyä sai käyttää ainoastaan iloöljynä. Surussa ei koskaan. Ja näin ollen täällä sanotaankin iloöljyllä. Ja nyt niin kuin äsken Uuden testamentin puoleltakin todistimme, öljy, pyhä henki, niin pyhä henki, huomatkaa Galattalaiskirje 5.22, hengen hedelmät. Siis kun pyhä henki saa sinut valtaansa, mitä se merkitsee? Rakkautta ja iloa. Todella pyhän hengen valtaama ihminen on ilon ihminen. Näkyyköhän se meistä, meidän silmistämme, meidän olemuksestamme? Jos me todella olisimme pyhän hengen voitelun saaneita, Kristuksen pyhän hengen omistajia, voi mitenkä meillä pitäisi ilolaulut kaikua. Ja koko olemuksemme kertoa, olla niin houkutteleva iloinen, että toisetkin tahtoisivat tulla mukaan. No nyt meillä on tämä öljykäsite. Näittekö, mitenkä paljon työtä tehdään raamatutunteja valmistettaessa? Ennen kuin kaikki tämä haetaan läpi Raamatun, niin kuin eilen sanoin. Kun tahdot jonkun asian todistaa, niin mene aina siinä ensimmäiseen kohtaan Raamatussa, missä tästä asiasta puhutaan. Se on aina kaikkein havainnollisin. Ja näin me saamme todistetuksi asian. No nyt tämä öljy, se paloi. Pyhä henki, elävä tuli. Tuli ei ole pyhä henki, mutta pyhä henki monta kertaa, tuommoinen kuvaus, symboli, on se pyhän hengen symbolina on juuri tuli. Muun muassa ensimmäinen helluntai, tuliset kielet. Ja näin, tämä saviastia, tämä lamppu, Paavali puhuu astioista, kulta-astioista, hopea-astioista, saviastioista. Jumala tarvitsee kulta-astioita, mutta Jumala tarvitsee myöskin saviastioita. Huono on sellainen talous, jossa on pelkkää kultaa ja hopeaa. Ei siellä uskalla liikkuakaan tämmöinen tavallinen muukalainen. Saviastia on kaikkein kätevin. Ja näin tämä Paavali vertaakin, me olemme saviastioita. Yksi ainoa ehto on, että me olemme puhdistettuja. Olimmepa sitten kuinka hapraasta ja huonosta savesta tahansa valmistettuja. Ja kyllä me tunnemme me vanhemmat, että se saviastia alkaa jo lohkeella, eikö niin? Ja näin, tässä tämä lamppu, jossa öljy palaa, siinä pyhä henki etsii. Nainen on yleensä palveleva, ja on sanottukin, pyhä henki on ikään kuin se äidillinen, naisellinen puoli jumaluudessa. Nyt älkää ruvetko ajattelemaan naista naisena, vaan yleensä tämä palveleva puoli. Sillä hän on palveleva, alttiuden henki, sanotaan ilmestyskirjassa, että alttius kuuluu pyhän hengen ominaisuuksiin. Ja näin se raha, huomatkaa, se oli kuollut, kova, kylmä, tunnoton. Ei se pystynyt huutamaan, että täällä minä olen, hei hei. Tällainen on ihminen. Nyt tulemme siis. Mitä tämä merkitsee? Ihminen, joka ei tunne Jumalaa, joka on langennut Jumalasta, kylmä, kova, kuollut kappale, joka, huomatkaa, ei tunne mitään. Me aina suomalaiset pelaamme niillä tunteilla hengellisissä asioissa niin hirvittävän paljon. Ei tunne edes mitään. Ja siellä se makaa kaiken röhnän seassa ja kaiken pölyn seassa. Ei se etsi Jumalaa. Raamattu sanoo, ei ole ketään, ei yhden yhtäkään, joka etsisi minua. Se on hirvittävä sana. Mutta Jumala etsii ihmistä ja synnyttää ihmisessä kaipuun etsiä häntä.
Ja näin täällä Johannes 6 sanotaankin, Johanneksen 6. luvussa, ei kukaan voi tulla minun Kristuksen tykö, ellei Isä, siis taivaan Isä, joka on minut lähettänyt häntä vedää, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Ja tämä sama sanotaan toisenkin kerran täällä Johanneksessa, Johannes 6:65, samassa luvussa 2 kertaa. Ja kun se on 2 kertaa sanottu, niin se täytyy huomata, se on useamman kerran kuin 1 kerta, ja näin silloin aivan oma sanomansa. Ja näin Isä etsii pyhän henkensä kautta kadonnutta, kuollutta, tunnotonta, tunteetonta, kylmää, joka on jossakin roskien keskellä. Pyhä henki etsi. Ihminen ei löydä sitä pyhää henkeä, mutta pyhä henki kulkee, etsii, ja yhtäkkiä se valo sattuu siihen rahaan. Ja siellä se alkaa kiiltää, ja se raha löytyy. Pyhä henki löytää. Ja nyt minä sanon teille toisen asian tähän samaan. Hän etsi visusti. Etsi kunnes löysi. Kuulkaa isät ja äidit. Ja kuulkaa te kaikki muut. Esirukous ei koskaan kuole. Minä olen tästä asiasta iloinut niin valtavasti. Kun olen opettanut ilmestyskirjaa, sitähän aina pyydetään. Kuljinpa missä tahansa, niin ensimmäinen pyyntö on ilmestyskirja, ota se. Ja siellä sanotaan, mitenkä pyhien esirukoukset on säilytettynä Jumalan luona. Niissä kultaisissa suitsutusastioissa. Ja esirukoukset siellä vaikuttavat niin, että kun pantiin se suitsuketta, minä en voi nyt sitä selittää, mutta sekin tulee sanalehtiin. Minä olen senkin jo kirjoittanut. 5 päivää tein työtä ennen kuin sain sen kirjoituksen valmiiksi. Ja sitten se viskattiin maan päälle ja alkoivat nämä lopun tapahtumat. Kuvittele, kun sinä kuolet, niin esirukouksesi eivät kuole. Suvun esirukoukset elävät, vaikka me olemme jo manamajoilla, toisin sanoen isän kodissa. Sen tähden kerää paljon esirukouksia sinne ylös. Ja ne vaikuttavat. Ja missä me esirukoilemme, meidän esirukouksemme liikkuu, siellä pyhä henki toimii ja tasoittaa tietä Kristukselle tuon ihmisen sieluun. Voi kun siellä olisi paljon esirukouksia Suomen kansan puolesta. Meidän nuorisomme puolesta, meidän lastemme puolesta, niin varmasti olisi Suomen kansan tulevaisuus turvattu. Muistakaapa tämä, jos ette mitään muuta muista täältä. Esirukous ei koskaan kuole, ja pankoon se teidät polvillenne. Ja näin lamppu sytytettiin, pyhä henki elää, ja etsittiin kunnes löydettiin tarkkaan, missä se kadonnut oli, ja sieltä se löytyi ja ilo syntyi. Ja nyt 3. kysymys, mitä tämä merkitsee minulle tässä ja nyt tänä päivänä ja tällä hetkellä? No nyt jokainen saa tähän vastata. Minä aina ihmettelen, mitenkä erilaisia vastauksia tulee. Mutta ne onkin kokonainen raamattutunti sitten taas. Kerranpa olisi hauska koota ne kaikki paperisilpuli, jokainen kirjoittaisi ja antaisi minulle. Minä saisin taas sen uuden raamattutunnin. Ajatelkaa, olkaapa 1,5 minuuttia hiljaa. Mitä se sinulle merkitsee tämä? Se merkitsee juuri meille vastuuta, jotka olemme kristittyjä, Jumalan kansaa. Se merkitsee meille työtä. Se merkitsee meille niin ihanaa iloa, kun yksi löytyi, se kadonnut, jota olin rakastanut. Se kadonnut, josta minulla ei ollut enää toivoa. Pyhä henki, lohdutuksen henki, ilon henki, rakkauden henki, hän löytää sen. Ja kun rukoilette vielä Jeesuksen nimessä, niin se rukous toteutuu. Tämä ensimmäinen. Tässä on siis tämän pyhän hengen ennättävä armotyö, jos käytän meidän luterilaista dogmatiikkaamme. Pyhän hengen ennättävä armotyö. Sitten tulee toinen kohta. Tulee nämä 100 lammasta.
ja yksi niistä katoaa. Eikö hän jätä, tämä hyvä paimen, niitä erämaahan ja menee etsimään kadonnutta, kunnes hän löytää. Se pikkusanat viivatkaa alle. Ja tässä on aina se kunnes. Samoin kuin tässä rahassa, kunnes. Se on aina semmoinen iloinen sana, kunnes. Herra ei jätä kesken työtänsä, jonka hän on alkanut. Ja nyt tässä on hyvä paimen. Me olemme tottuneet ilman muuta sanomaan Jeesus Kristus. Mutta se pitää täsmätä sekä vanhan että uuden testamentin puolella. Sanon ensin teille, tiedättekö mikä on hyvän paimenen tuntomerkki? Niin jokainen nostaa kätensä Golgataa, aivan oikein. Hän panee henkensä meidän edestämme. Minä olen se hyvä paimen, Johannes 10. Mutta hyvän paimenen tuntomerkki arabi- tai itämaissa, siellä arabien keskellä. Minulle on sanottu tämä siellä. Hän kulkee edellä, niin kuin eilen kuulimme. Ja hän voi johdattaa 100 lammasta vieraan pellon läpi niin, että yksikään lammas ei haukkaa vierasta viljaa. Sepä oli teko. Hän puhelee koko ajan sillä tavalla, niin vilkkaasti ja semmoista lammasten kieltä, voi kun minä olen nauttinut kuunnellessani sitä. Koko ajan ja 100 lammasta, se kuuntelee vaan korvat hörössä ja juosta kipittävät perästä. Näin Kristus. Hän on hyvä paimen, Hesekiel 34, hyvän paimenen luku. Ja ennen kaikkea psalmi 23. Mä olin vähän murheellinen, kun luvin tämän uuden psalmien kirjasta. Ensimmäiseksi otin psalmi 23, koska se on minun iltarukoukseni. Joka ilta psalmi 23 ja 121 ulkoa siinä pimeässä, kun sähkön sammutaan, ikään kuin noin antautuveen Herramme Kristuksen haltuun yöksikin. Ja siellä psalmi 23, se on suoraa paimenen elämästä otettu. Taas mitä on kirjoitettu? Paimen vastaa, että laidun löytyy. Paimen vastaa, että lampaat kulkevat joukossa. Paimen vastaa, että yksikään ei katoa. Paimen vastaa, että vettä löytyy aikanansa. Siis tämä on suoraan otettu paimenen, itämaisen paimenen elämästä. Se ei ole runoa, se on elävää elämää. Mitä on kirjoitettu? Ja sitten tulee se toinen asia. Hyvä paimen täällä, yksi katosi. Ja hän lähtee etsimään sitä kadonnutta. Luukkas 19:10, Luukkaan evankeliumin avainluku. Siellä sanotaan suoraan, että ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, kuin kadonnut on. Etsimään ja pelastamaan. Ja näin tässäkin. Hän etsii. Koskaan paimen ei illalla mene levolle ennen kuin hän tietää, miten kadonneelle on käynyt. Ei koskaan. Hän kulkee samat tiet uudelleen, missä hän päivällä on lammaslauman kanssa kulkenut. Ja milloin hän löytää korvan palasen tai vähän villoja, tietää, että nyt peto on käynyt ja syönyt tuon pikkukaritsan, tuon lampaan. Ja silloin hän jättää etsimisen. Mutta hän ei mene levolle ennen kuin joko löytää, että saa varman tiedon, onko lammas vielä elossa tai onko se tuhoutunut. Ja kun hän löytää tämän lampaan, niin se lammas on juossut itsensä niin väsyksiin, että se murjottaa aivan kuin suomalainen. Justiin niin. Ja se murjottaa ja se lähtee liikkeeseen vaikka sitä kuinka vitsosta, kuinka sanoisi ja kuinka ajas. Se on väsynyt, niin silloin oikeus murjottaa. Ja sitten sen tähden paimen ottaa tämän lampaan. Ei siis sen tähden, että se on niin suloinen ja kultainen ja kiltti. Ei me niin suloisia, kultaisia ja kilttiä olla, kun tulemme kääntymykseen. Olemme kuin piikkisikoja, joilla kaikilla on se piikit pystyyn, kun toinen tulee läheltä. Älä lähesty. Ja mitä lähempänä ihminen on kääntymystänsä, sen vaikeampi hän on ja sen enemmän piikit nousevat pystyyn. Ja juuri siksi, että hän on niin vaikea, juuri siksi, että hän on niin piikikäs, juuri siksi, että hän on niin vaikeasti käsiteltävä, paimen ottaa yksinkertaisesti ja panee sen tähän niskaansa, tähän näin, ja kantaa sen siinä. Ja lammas antaa kantaa itsensä, ja näin paimen löytää, kunnes löytää ja kantaa, ja sitten iloitkaa minun kanssa, sillä minä olisin lampaa, joka oli kadonnut. Ja sitten, tämä on siis tosiasia, mitä on kirjoitettu.
Nyt taas tulee toinen kysymys. Mikä yleinen opetus? Täällä yleinen opetus 7. jae. Ilo taivaassa on suurempi yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen kuin 99 vanhurskaasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Ja mitä se merkitsee minulle tänä päivänä? Juuri sinulle, meille. Me on minä plus minä plus minä. Jeesus Kristus on tullut sitä varten, että hän etsii, kunnes löytää sen, mikä on kadonnut. Kadonnut. Ja näin tulemme 3. vertaukseen. Vielä hän sanoi, eräällä miehellä oli 2 poikaa. Nuorempi heistä sanoi isälle, isä, anna minulle se osa tavaroista, mikä minulla on tuleva. Niin hän jakoi heille omaisuutensa. Nyt yleensä pidetään virheenä Suomessa, että poika tulee ja sanoo, että isä, annapas mulle perintöosaa edeltä käsin. Mutta Itämailla tämä on aivan tavallista. Me tuomitsemme niin helposti, koska me ajattelemme suomalaisittain, emmekä itämaisittain. Itämailla on aivan tavallista, että isä jakoi perintöosat ennen kuin hän kuoli. Vaikka hän ei sitä saattanut luovuttaakaan, mutta hän saattoi luovuttaa myöskin. Tämä oli aivan oikein. Kerran isä oli kuollut yllättäen, perintö oli jakamatta ja tultiin pyytämään, että Jeesus jakaisi perinnön. Silloin Jeesus sanoi, että ei häntä ole tehty perinnön jakajaksi ja varoittaa erittäin voimakkain sanoin ahneuden synnistä. Sehän se perinnön jaossa on se kaikkein vaikein. Ja näin, poika läksi kotoa. Mitä hän vei mennessään? Nuoruutensa, terveytensä, hyvän maineen, omaisuutensa, oman tahtonsa, puhtautensa ja vieläpä kodin muistot. Näin paljon hänellä oli mennessään. Ja hän kokosi kaiken tämän, meni kaukaiseen maahan ja hävitti tavaransa eläen irstaasti. Ja hänellä oli hurskas koti. Siellähän ne meidän lapsemme kulkevat, hyvin monet ilman pelastusta, ilman Kristusta. Mutta kun kaikki oli mennyt, tuhlattu, tuli nälkä maahan. Ja hän alkoi kärsiä puutetta. Ja hän meni ja yhtyi eräisen sen maan kansalaisia, ja tämä lähetti hänet tiluksilleen kaitsemaan sikoja. On kysymys juutalaisesta, ja taas sen itämainen ajattelutapa. Juutalainen ei koskaan voi langeta niin alas kuin silloin, kun hän paimentaa sikoja. Sika on saastainen. Tämä niin alas ei voi kukaan Israelissa tai Juudassa Jeesuksen aikana langeta. Mutta huomatkaa, hän halusi täyttää vatsansa niillä palkohedelmillä, joita siat söivät, mutta niitäkään ei kukaan hänelle antanut. Ja voi kuin minä iloitsen tästä lauseesta. Minkä tähden? Hän ei varastanut. Hän ei ottanut itse omin luvin, vaikka nälkä kurni. Kukaan ei antanut, mutta täällä sanotaan, että ei hän ottanut itse. Jotain oli jäänyt tänne sydämen pohjaan kodista. Rehellisyyden taju, vaikka kaikki muu oli mennyt. Hän ei suostunut varastamaan. Ja mitä tämä hätä aiheutti 17? Hän meni itseensä. Ja muistelee kotia. Ne kodin muistot, niitä ei koskaan voida pestä pois. Ja sitten seuraava, minä nousen ja menen isäni tykö ja sanon hänelle, minä olen tehnyt syntiä taivasta vasta ja sinun edessäsi. Tässä meni itseensä. Se on herätys. Mutta huomatkaa se, että menemme itsemme, se ei vielä merkitse kääntymystä. Juudas Iskariotkin meni itsensä, minä olen pettänyt viattoman veren. Meni itseensä, mutta ei mennyt Kristuksen luo. Me teemme hyvin paljon tällaista herätystä itsessämme, mutta emme vie sitä oikeaan paikkaan. 18. Sitten hän tekee päätöksen. Menen isäni tykö ja sanon hänelle, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan. Katumus, synnin tunto. Mutta sekään ei vielä pelasta. Vaikka me kuinka pyörittelisimme sitä ikävää, kipeää tai palloa täällä sisimmässä, joka nousee välillä kurkkuun saakka,
ei se vielä pelasta. Ei synnin tuntokaan pelasta meitä. Ei Juudas Iskariot, kyllä hän katui katkerasti. Ja sitten 19. Hän näkee oman arvottomuutensa. En enää ansaitse, että minua kutsutaan pojaksesi. Sitten 20. Hän nousi ja meni. Ahaa, kääntymys. Te ette voi kääntyä 10 kertaa, niin kuin mulle valitetaan, että joka kokouksessa, että kääntykää. Me emme enää tiedä, minne päin me olemme kääntyneitäkään. Tämä on valitettava tosiasia. Kääntymyssana on kärsinyt inflaation. Kun pitäisi puhua, tehkää parannus. Tulkaa Kristuksen tykö tai pysykää Kristuksessa ja niin poispäin. Me menemme väärään suuntaan niin kuin tämä poika ja sitten hän teki kääntymyksen ja palasi takaisin saman tien. Ja löysi isän kodin. Tässä on kääntymys. Isä odotti häntä. Taas sen esirukousten voima. Isä odotti, isä rukoili, isä muisti, isä ajatteli, poika unohti. Mutta esirukous ei voi jäädä kuulumatta, koska Jumalan tahto, että kaikki ihmiset pelastuisivat, vaikka kaikki ihmiset eivät tahdo sitä, ja siksi eivät pelastu. Ja näin tässä, hän tulee takaisin. Hän saa heti vastaan isän rakkauden. Poika 21. ja 22. jae, poika yrittää takerrella, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan. Huomatkaa. Kaikki synti on syntiä taivasta vastaan. Kaikki synti, oli se minkä nimissä tahansa. Se on Kristuksen rakkautta vastaan tehty synti. Siinä loukataan Jumalan pyhää vanhurskautta. Siinä loukataan Kristuksen rakkautta. Siinä loukataan Golgatan uhria. Siinä loukataan pyhää, arkaa, rakkauden henkeä, etsivää henkeä, pyhää henkeä, Jumalan kolminaisuutta. Ja näin hän tunnustaa syntinsä oikealle ihmiselle. Huomatkaa tuo sana oikealle. Isälle, jota vastaan hän oli rikkonut. Silloin, huomatkaa taas tuo sana, ensin mutta, jakeessa 12, tuo pikkusana mutta. Tässä on oikea mutta. Poika, kun kohtaa isän rakkaus, mutta isän rakkaus tuli ensin poikaa vastaan. Ja sitten tämä isän rakkaus murtaa pojan tunnustamaan syntinsä. Mutta, ja samoin 22 tuo pikkusana silloin, kun synti on tunnustettu, isä sanoi palvelijoilleen, tuokaa pian parhaat vaatteet. Tässä on juuri vanhurskaus. Vanhurskaus on saksaksi hyvin hauska sana, Versöhnung. Ja siinä on kantasanana poika, der Sohn. Ja näin tässä, tuokaa pojalle, niin hän heti tunnustaa tämän omaksi pojaksensa. Asettaa hänet pojan asemaan. Ikään kuin adopteeraa hänet uudelleen, ottaa omaksensa. Parhaat vaatteet, siinä on vanhurskaus. Sormus merkitsee juuri omistusoikeutta. Ja sitten pitäkäämme juhlia. 24. jae. Poikani oli kuollut, huomatkaa, se oli tosi tapahtuma. Se oli imperfekti, oli kuollut. Se oli todella tapahtunut. Virkosi eloon. Nyt se tapahtui. Kun synti tuli tunnustetuksi. Kun pyhä henki sai asumuksen. Kun hän tuli isän tykö takaisin. Kun hän kääntyi sieltä, kun hän kääntyi. Hän oli kadonnut ja nyt on jälleen löytynyt parannus. Ja kaikki rupesivat iloa pitämään. Tämä on kirjoitettu. Mitä se on yleinen opetus? Olen pannut sen ajan säästämistä tähän koko ajan sisälle, yleisen opetuksen. Huomasitte varmaan sen. Tässähän on tämä dogmatiikka, jos sanoisin näin. Siinä juuri tämä herätys, katumus, synnin tunto, katumus, kääntymys, tunnustus, vanhurskautus, anteeksi, joka on sama kuin anteeksi antaumus ja isän kotiin palaaminen. Ja näin tämä parannuksen teko. Kadonnut oli löytynyt. Mutta sitten tulee toinen, vielä 4. asia. Sitten tulee vanhempi poika.
Hän kuuli karkelon ja ilon. Ja nyt tulevat ne hurskaat. Hän kysyi palvelijalta, että mikäs melu täällä nyt on, ilo täällä on. Sinun veljesi on tullut, isäsi teurastettu syötyyn vasikan, kun hän sai ne terveenä takaisin. Huomatkaa, ihminen tulee terveeksi, kun hän tulee hengellisesti, sielullisesti ja ruumiillisesti. Parantuminen tapahtuu ensin hengessä, sitten sielun elämässä, sitten ruumiissa. Se on seuraus. Niin hän vihastui eikä tahtonut mennä sisälle, mutta hänen isänsä tuli ulos ja puhutteli häntä lempeästi. Ja mitä tämä poika sanoo? Minua on tänä aamuna sangen murehduttanut, kun olen tämän tekstin ääressä istunut 6 alkaen ja tätä pohtinut ja miettinyt ja valmistanut. Niin hän vastasi sanoi isälleen, katso, niin monta vuotta minä olen sinua palvellut, enkä ole milloinkaan sinun käskyäsi laiminlyönyt. Ja kuitenkaan et ole minulle koskaan antanut vohlaakaan pitääkseni iloa ystävieni kanssa. Mutta kun tämä sinun poikasi tuli, sinä on onnistunut, erittäin onnistunut ihminen palveluksessaan ja pyhityksessään. Voi hirveätä niitä onnistuneita pyhitettyjä, onnistuneita palvelijoita. He eivät tarvitse Kristusta. Huomatkaa, tämähän poika oli saanut osuutensa, kun isä jakoi perintöosuuden. Hän oli saanut sekä vohlat että lampaat. En ole milloinkaan käskyäsi laiminlyönyt. Hän oli onnistunut lain täyttämisessä. Tässä nyt on kylläkin fariseuksesta kysymys. Ja tässä on nämä 613 käskyä, jotka piti farisealaisen täyttää, että hän oli onnistunut. Paavalikin sanoi, miten hän onnistui. Mutta jos yksikään lain kirjain jää täyttämättä, niin koko laki on rikottu. En ole koskaan laiminlyönyt mitään. Kuka meistä voi sanoa näin? Tässä on ihminen, joka tekee Jumalan valtakunnan työtä orjan mielellä. Jumala ei halua palveluksensa orjia, vaan vapaaehtoisia palvelijoita. Vapaaehtoisia, antautuneita, hänelle antautuneita. Mateus 7, 21-23 oli eilen meillä täällä esillä. Minä sen silloin nopeasti otin. Siinähän on ihmiset, jotka vetoavat siihen, mitä he ovat onnistuneet tekemään. Vetoavat siihen, että he ovat Kristuksen nimessä ajaneet sairauden henkiä, parantaneet sairauksia, ajaneet riivaajia ulos ja niin poispäin. Me emme mene taivasten valtakuntaan sisälle omine töinemme ja onnistumisinemme. Me emme koskaan onnistu. Kristus on perusta, ja vain Kristuksessa me voimme mennä läpi. Kameli ei voi mennä neulan silmän läpi. Huomatkaa nyt, parsin neula ajatelkaa. Kameli ei voi mennä sen parsin neulan silmän läpi, eikä köysi. Täytyy purkaa kaikki, mitä on. Ja mitä me olemme aikaan saaneet, ja jos olemme jotain aikaan saaneet, se on Kristuksen hengen kautta, pyhän hengen työ meidän kauttamme. Ja sen tähden, mitä enemmän Jumala käyttää sinua, sitä suurempi on vastuusi, sitä matalemmalle hän nöyryyttää sinut, että et ottaisi omaksesi sitä, mikä Jumalalle kuuluu. Jumala on ylpeitä vastaan. Nöyrille hän antaa armon. Kun tämä sinun poikasi tuli, veli ei tunnusta veljeksensä. Tässähän meidän kristittyjen synti on. Jos me vähän eri tavalla ajattelemme, tästä oli eilen puhetta, niin me kohta nousemme vastaan toinen toisiamme. Voi meitä.
Kristuksessa me löydämme toinen toisemme. Ja tässä on ihana tämä vastaus näille farisialaisille, näille onnistuneille, näille pyhitetyille, näille korkeasti pyhitetyille. Niin kuin tämä vanhempi veli, joka edustaa äärettömän harmaata, toivotonta, ilotonta kristillisyyttä, jolla ei ole koskaan mitään sanomista Kristukselle. Ja täällä 31 hän sanoi, poikani, sinä olet aina minun tykönäni ja kaikki mitä on minun omani on myöskin sinun. Kaikki mitä on Kristuksen on myöskin minun. Voiko olla se olisinko laajempaa omistusoikeutta meille annettu, valtakirjaa taivaallisiin. Tämä kaikki, tämä iloton kristillisyys tappaa Kristuksen asiaa. Ja nyt minä opetan teille rukouksen, joka on minulle kaikkein rakkain. Anteeksi, tämä nyt on vähän minä tässä. Mutta nyt me olemme käyneet ensin tässä tuhlaajapojassakin, mitä on kirjoitettu. Sitten sisälle panin ajan voittamiseksi taasen, mikä yleinen opetus meille on. Ja nyt tulee kysymys, mitä se juuri minulle nyt ja tässä merkitsee. Ja rukoilemme nyt sen, mitä tämä on minulle tänä aamuna eniten puhunut, tai sen, mitä käytän rukouksessani ehkä useimmin. Herra, anna minun olla sinun. Anna minun elää sinussa. Anna minun pysyä sinussa. Anna minun toimia sinulle. Anna kaiken, mitä omistan, kaiken, mitä minulla on, olla sinun, koska kaikki, mikä on sinun, on myöskin minun. Ja Herra, anna sinun kauttasi minun kerran päästä kirkkauteen, iloon, sinun tykösi, sinuun. Kristuksessa, Kristuksesta, Kristuksen, Kristukselle, Kristusta varten ja Kristukseen. Aamen.